finaalissa. Hän satutti sen edellisessä ottelussa ja sinne ainakin Granlundkin suuntasi laukauksen. Sitten tulee vasta hyökkäys Pääjärven nopea kuti ja Pääjärvi yllättää Vehasen. Pääjärvi yllättää Vehasen. Näin sen sitten nopeasti tulee, kun sieltä maalintekijä tulee. Hän yllättää Vehasen täydellisesti. Vehanen pudottaa polvilleen ja sinne yläkulmaan menee laukaus ja Ruotsi menee finaalissa 1-0 johtoon Magnus Pääjärvi maalintekijänä. 7.40, se tuli kuin salama kirkkaalta taivaalta. Ja näin Magnus Pääjärvi, toinen maali tässä turnauksessa ja Ruotsi 1-0 johtoon. Todella hieno kuti aivan yläkulmaan ja siinä on suomalaispelaajan mailakin sen verran. Saattaa olla, että se ottaa vähän jopa kimmoketta siitä Lasse Kukkosen mailasta, mutta niin se vain on, että ylivoiman jälkeen välittömästi Ruotsi menee ottelussa 1-0 johtoon. Suomen ylivoiman jälkeen 1-0 johtoon. No niin, sitten on alettava tekossa. Saa peränsä sinne sitten Rickard Wallin. Vielä kertaalleen päästään hyökkäämään. Immonen tulee hyökkäysalueelle. Pistää sinne kiekon Mikko Koivulle. Koivu, häntä painaa Jimi Eriksson siinä laitaa. Sitten Pesonen pelaa vielä kiekon viivalle. Se tulee Immonen esiin ja Immonen lataa. Ja siellä on 7 sekuntia ennen erän päättymistä. Jarkko Immonen tulee siihen B-pisteen kaarelle ja antaa kanunansa laulaa niin, että se kuuluisa helinä kuuluu jälleen. Ja tuleehan se sieltä vihdoin ja viimein. Ja Viktor Fast on yllätetty. Loistava Jarkko Immosen kuti. Ensin sinne leivotaan Mikko Koivu laitaan. Janne Pesonen siirtää kiekon Jarkko Immoselle. Ja katsokaa kuinka Kaasanen mies tulee sieltä esiin. Kylmän viileästi. Kädet eivät tällä miehellä tärise. Vaan veto lähtee. Ja siellä lepää. Peli on finaalissa 1-1. Jarkko Immonen hieno maali. Ja mikä parasta. Se tulee 7 sekuntia ennen erän päätöstä. Ja Tuomo Ruutu, kukapa muu, on siellä portsarina maalin edessä hääräämässä ja on varmasti edessä siellä, että vasta ei näe kunnolla. Jarkko Immosen 9. maali tässä turnauksessa, 86. Karvailsa Matias Sjögren, Nokelainen menettää kiekon, sitten painaa perään Pihlström tulee röyhkeästi esiin ja Pihlström loistava syöttö ja Petteri Nokelainen iskee Pihlströmin loistopassista 2-1. Pihlström riistää kiekon ja tarjoaa Petteri Nokelaiselle. Ja MM-kisojen ensikertalainen räppää ensimmäisen maalinsa tässä turnauksessa ja tekee kyllä makeaan paikkaan. 42-35 Petteri Nokelainen räväyttää täällä suomalaiskannattajat pois paikoiltaan. Vielä kerran kiekon siirto. Siinä jälleen loistava karvaus keskialueella. Katsokaa Pihlströmin syöttöä. Pihlström tarjoilee ja sinne naputtaa Nokelainen. Naputtaa yläpörsään niin, että helisee ja Suomi johtaa ottelua 2-1. Olipa makoisa alku, Pihlströmin jalat käyvät siinä kuin sillä kuuluisella entisellä sinisellä bussilla, jossa ei jalkoja ollut ollenkaan, mutta se moottori oli hirmuisessa kunnossa, vaikka sillä oli ajettu se karkumatka pysähtyy kuitenkin ohilaukauksesta Daniel Fernholm ja sitten Juha-Matti Aaltonen riistää kiekon sieltä väellä ja voimalla ja Suomi panee painetta sinne ja sitten on kiekko maalissa 3. kerran peräkkäin ja Ruotsin puolustajille lyödään hirveää painetta tällä hetkellä. Sinne lyödään sellaista painetta, että kavereiden kädet tärisevät. Ne tärisevät kuin ensimmäisillä treffeillä sillä nuorella miehellä, joka kyseli, että joko saa pitää kädestä. Mikko Kapanen lyö 3-1. Toinen maali tässä turnauksessa ja Mikko Kapanen lyö 3-1. Katsokaa mitä Fernholm tekee. Voi äiti sentään, kaveri tulee päälle, sitten tulee Komarov, sitten tulee Aaltonen ja sitten tulee PAM ja sitten tulee 3-1 Suomelle. Suomi johtaa 3-1. Oi, ottaako Per Borcho aika lisää? 3-1. Sanotaan vielä kerran 3-1 Suomelle. Peliaikaa 16.39. Jäljellä ottelun 3. erästä, jonka jälkeen kiekko riistetään. Granlund tulee punaviivan yli ja pelaa niin kuin pitääkin. Pelaa Pesoselle, Pesonen painaa sinne ja Pesonen lyö loppuniitin. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. Nyt se on selvä asia. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. 3.19 ottelun 3. erää jäljellä. Mikään ei tule enää eteen. Kukaan ei tule enää eteen. Janne Pesonen iskee 4-1. 5
56-41. Mike Granlund tarjoilee. Janne Pesonen lataa koko voimallaan, koko taidollaan, koko tahdollaan. Harhauttaa Viktor Fastin ja iskee Suomelle 4-1. 3.19 on peliaikaa jäljellä. Tämä on valtaisa joukkue. Tämä on valtaisa joukkue ollut tässä turnauksessa. Ja nyt se alkaa sitten saada sen lopullisen kiitoksen, sen ja taklataan. Suomi pääsee kuitenkin vasta hyökkäykseen. Poikittää syöttö Mikko Koivulle. 2,5 minuuttia aikaa. Ruotsi on lannistunut. Mika Pyörä lataa! Se on lopun alkua! Se on lopun alkua! Suomalaiset iskevät 5-1. Ja tämä on nyt sellainen löylytys, kuulkaas ystävät rakkaat. Täällä yrittää Kai Kunnas hypätä kimppuun. Se on sellainen löylytys, että siitä ei parempaa virttä enää voida saada aikaan. Tanssit ovat alkaneet. Katsokaa tätä tanssiriemua. Suomi iskee 5-1. 2.44 peliaikaa jäljellä. On menossa kolmas näytös. Mika Pyörälä 57-16 on menossa kolmas näytös. Tähän ovat suomalaiset tehneet nyt sellaisen libreton, että siellä ei ole sinikeltaisella mitään mahdollisuuksia. Kruunun kurssi romahtaa. Sieltä tulee Pyörälä ja Viktor Fast on todettu myöskin tavalliseksi kuolevaiseksi tässä ottelussa. Nyt saatte nauttia. Lajunen. Sieltä tulee sitten seuraavaa tilannetta. Lajunen painaa perään. Vajaa minuutti peliaikaa jäljellä. Pihlström! Tämä on valtaisaa ryöpytystä! Tämä on ryöpytystä! Tämä on isku! Se ei ole isku vyön alle, se on isku maaliin! Antti Pihlström iskee 6-1! Valtaisaa peliä. Jokainen kuti menee häkkiin. Tämä on ilmiömäinen näytös Suomen leijona miehistöltä 6-1. 56 sekuntia peliaikaa. Miettikää, 6-1 on taululla. Ja sieltä tulee seuraava maali. Lajunen tuo kiekon. Pelaa sinne ja sieltä Pihlström napauttaa kuin konsanana 2008 kisoissa, jolloin Ruotsia vastaan iskettiin oikein toden teolla. Ja sitten alkaa tuuletus myöskin vaihtoaitiossa. 56 sekuntia.